2 viikkoa vuodesta. 2 viikkoa sademetsää. Heinäkuu 2017. Teemu. Miska. Markus. Ja filmi pyörimään. Hola, senioritas. Saatiin hyvä idea. Lähdetään yllättäen Miska lentokentälle. Puoli euroa lentokentältä keskustaa. Taksi 15 euroa. Kannattaa. Me oltiin siinä Limassa tosiaan. Pojat oli 2 päivää, meikäläisen 1 päivää. Mietittiin, että ei viitti sen enempää se mikä ison kaupunki jäädään, että lähdetään suoraan painamaan siellä luontoon ja otettiin siitä heti seuraava aamu 10 maksopussi. Kesti 8 tuntia painettiin sinne Huoresiin. 600 kilsaa. Takanäkybussi, tuliteräs mobiilbussi, ykkösluokan kamaa. Maisemat on muuttunut kyllä aika paljon tuli maan jälkeen. Ensin tuli kunnon slummialueet ja nyt vedetään merenrannalle. Kohta varmaan päästään vuoristoon. Kyllä tätä. Nyt kun ollaan merenpinnan tasossa nousemassa tonne 3 tonniin Huoresin kaupunkiin, tulisi muistaa pari asiaa akklimatisoituneesta eli vuoristoilmaan tottuneesta. Vietään siellä pari päivää ensin ihan vaan rauhassa. Tulisi levätä paljon, nauttia paljon nestettä ja varsinkin välttää diureetteja, kuten kahvia ja ehdottomasti alkoholia. Miska! Miska hei! Jätetty tyyni valtameri taakse ja viimeiset 5-6 tuntia ollaan kiivetty tiukkaa mäkeä ylös tai 3-4 kuntia. Se oli aika siisti. Eka kerran kun näki ne vuodet. Juu. Ei ollut koskaan ennen, just Halti oli nähnyt aikaisemmin. Siinä on aika iso muutos. Joo, ei oo kans Norjassa jotain lumihuippusia nähnyt, mutta ei ihan sitä luokkaa. Ei todellakaan. Eri mittakaavassa. Oikeesti, se tuntuu aika... Illalla oltiin perillä. Siinä aamupäivä vähän kerreltiin paikkoja, että millainen trekki otettais. Suosittelin, että käy kattoo tonne pikkunopea päiväsetti ja sen jälkeen vuokratkaa kamat ja lähtikää painaa. Mä ehdotin sitä, että kai me tänään vielä semmonen ehditään. Älkää tänään lähtekö. Kello oli joku 4 päivällä, mutta kyllä me sit päätettiin, että lähdetään menemään. Aktiiviloman teema, että painetaan nopeasti alta pois vähän. Noniin, nyt ollaan vihdoin päästy tänne ekalle trekille, tänne nopea 4 tunnin setti. Eka 300 metriä tultu ja onneksi on narunen. Alkaisi muuten painaa. Sellainen tilanne, että meidän retkikunta vähän väsyttää. Meillä on vettä. Over tähän nimikään. Jos tulee kylmä, niin saadaan siitä vähän painaa. Alpakka, sanoksä moi? Ei hän uu jo. Päätettiin tänään kiiveä tänne 3700 metriä. Aika huikeat näkymät. Otti kyllä ihan perkeleesti pumpun päällä. Se kyllä huomaa se korkea ilma-ala, että ei tullut yhtään tottunut siihen. Miska tuli siinä 10 päivän trekkiin, mutta meikäläinen oli siinä kohtaa sit jo niin paskana, että mä olin, että ei todellakaan lähdetä 10 päivän trekkiä tästä suoraan, että oli vähän lämmittelua ainakin tänne teille. Niin, samana päivänä mentiin illalla melkein yöllä ja vuokran ne kaikki tavarat sadekusiikin. Joo, sekin oli aika sattumaa, että se oli niin myöhään vielä auki. Eikä maksanut yhtään mitään. 35 € kaikki kamat per naama. Luksusyöt hostelissa on lusittu ja aika lähtee korpeen. Joo, ihan tässä tankattu kulttuuria ja ruokaa ja juomaa. Näinhän se on. Ei paska! Onks tuolla lunta? No, mehän ollaan pontsot jo ostettu. Riittääkö poncho? Eiköhän se riitä. Sillä ne intiaanitkin meni. Okei. Ei hätä. Matkustajien vaihto menossa. Tulee ihan mopoajat mieleen, kun semmonen bensaka. Oi herra. On kyllä ihan ilmanen. 4 oli. Kollektiivit vie tavaraa sinne paikallisille kyläläisille ja ajaa sitä niin ees taas. Ne on sitten niinku tilatakseen, mutta ne on ihan ilmassa. Nyt tossa on semipaljon pudotus toisella puolella. Ihan reunaa pitkin mennään. No
Sitten päästiin sinne Santa Cruz Trekin alkuun. Sehän alkoi järkyttävällä ylämäellä totta kai sekin reissu. Joo. Kaikki voimat pois heti, luulot pois ekana päivänä. Kyllä, lähdettiin 2900 metristä ja me lähdettiin yli 3300 varmaan tällä. Painoa tän rinkan kanssa. Varmaan sen 120 kiloa. Pikkasen nousuu. Pari päivää jäljellä. Aika jyrkkä, eikä mitään aikaa. Tää helvetissä ne ollut. Ei mitään hajuu. Jatketaan suoraan vaan. Ja huomattiin kyllä, että sitä vettä tarvii siellä, niin meillä oli 3-2 litran pulloa ja imasti pienet sienet. Kyllä. Sieltä saamista käytetty aika hyvin puroista. Tänään meillä on päivällisen menuuna chili con carne riisillä ja punaviinin kerästä totta kai niin kuin perinteisesti kuuluu. Parasta vuosikertaa 2017. Otetaan sen 2 minuuttia ja me ollaan ruokapelissä. Päästiin nukkumaan sit aamulla. Ei tarvitse kuin sellainen kilometri puolitoista kävellä, niin päästiin siihen ostaa ihan oluet. Se on siinä 4 tonnin alussa. Ei hinnassa, mutta korkeudessa. Ja tässä on sellaista pientä pääsärkyä ollut havaittavissa. Niin me epäillään, että se ei johdu korkeudesta, vaan se johtuu siitä, että pitää painaa tätä vettä ja kokateita vaan lisää. Kyllä näin. Pakko sanoa tästä ponchosta, että ihan S-valinta. Itse pakkas vähän kevyemmin tänne mukaan, että mä en ottanut mitään fliisejä tai tämmösiä turhia, niin poncholla pärjää, tää pitää tuule hyvin ja kaikki vastaantulijat hymyilee. Britit huuteli tossa, että nice jacket bro. Trekkipäivät oli suunnilleen semmoset, että heti kun aamuaurinko tuli, lähtiin liikkeelle ja heti kun tuli pimeätä, niin pysähdyttiin. Niin se oli vähän sen 6-6. Kyllä. Yöllä ei oikein uskaltanut edetä, siellä oli oikeenmoisia pudotuksia. Teemu, mikä fiilis? Päätösärkeä ihan perkelestä. No, maisemat palkitse. Joo, hyvät maisemat. Pikku siestä, niin jatketaan matka. Vähän väsynyt. Tähän mahtuu teltta jotenkin. Käveltiin aika pitkä päivä, melkein 12 tuntia, 11,5 tuntia. Tähän loppui sellainen pieni vuoristoväsy. Tultiin joku 200 metriä ylöspäin. Kaikki on ihan paskana jo. Hei. Pieni jalluhuikka siellä huipulla, niin se antaa sitä motivaatiota. Muutaman päivän päästä lähdetään huiputtaa. Odotetaan vielä loppu 25 kilsaa tästä ensi pois. No niin, päästiin 200 metriä eteenpäin ja mitä huomattiin tien varressa? Meidän ihana perä löysi semmosen, mitä mekin ollaan pohdittu tässä pitkään. Mitä tapahtuu, jos pistetään toinen lehmä pikkupalasiksi grilliin ja poskeen? Nähtävästi joku australialainen turisti on sen jo tehnyt ja me jäädään tyhjin käsi talsimaan kohti lounasta, tonnikalaa ja riisiä. Ei voi mitään, tää on julma. No niin, nyt ollaan päästy vihdoin tänne pelipaikoille. Tosta nyt tää seuraavaksi pikku silta. Jatketaan matkaa tää reittiin pitkin suoraan tonne aina melkein 5 tonnia asti. Tuolla näkyy toi Harjanne Punta Union. Tuossa takaa näkyy myös Tauliraju. 6 tonnin vuori, ihan törkeä siistin näköinen. Siinä on mies antanut kaikkensa. Ja Teemu, otatko sä viikat 4 asket juoksuun? Otti sen. Olisiko viimeksi tehnyt jotain rankempaa? Ei varmaan koskaan. Jos pitäisi tehdä uudestaan, niin mitä vaihtaisit? Mitä? No niin. Pääsärä. Siis ei sitä voi käsittää vaan sillä, jos sä kävelet johonkin haltihuipulla. Joo, se on niin eri juttu. Kun sä saat ilmaa kummankin normaalisti koko ajan. Tuolla on niinku 70% siitä ilmasta, mitä normaalisti sä hengität. Jep. Ja se päänsärky vaan niinku iskee siinä. Kaiken päälle vielä. Joo, se on aina minuutti kävelyä ja sitten on pakko vähän hengettää. Jaksaa taas painaa. Katsoin jotain lumihuppuisia vuoria, niin sitä kuvitteessa totta kai siellä näkee ne kiipeilijät, mutta siinä huomaa siinä Punta-Unionilla, kun päästään sinne, niin kaataan sinne takaisin sinne järvelle, missä on vuorokausi aikaisemmin kävelty, niin se onkin semmonen 15 kilsaa ja 2 päivää. yeah. Pakko tää vielä kerran sanoa, että jumalation sentään. Toi jäätikkö, se on ihan uskomaton.
Näitä vuoria tulee menee, mutta tuo jäätikkö tosiaan 100 metrin päässä, niin se kyllä lämmittää kirjaimellisesti. Ei muuta kuin semmonen pari H alaspäin, meidän loppu vedet äsken. Otetaan tossa jostain vuoristopurosta vähän lisää ja jatketaan matkaa. Ja me saatiin täältä se suora mielipide, millaista Suomessa on. Tampere, c'est la plus belle ville de Finlande. J'ai adoré. Avec tous les saunas et manger des reindeers. Je sais même plus comment ça se dit en français. C'est pas grave. C'était super. La Finlande. Super. Super. Eka kertaa 3 päivää alaspäin. Niitä oireita oikeastaan huomaa ennen kuin, kun se lähtee yhtäkkiä silleen kovaa. Ja sitten yhtäkkiä vaan tuli kyllä semmonen hedari, että morjes, että teki mieli vaan jäädä nukkumaan johonkin. Me päästiin sinne seuraavalle järvelle. En muista, että olisi äijiäkin nähnyt niin rikki. Se oli suoraan silmät kiinni ruoan jälkeen. Ja Näin se on. itse asiassa Miskalle ei tainnut ruokas maistua kauheasti. Ei, se Otti sen eka spagetti ja jätti siihen. laski vaan toki, että tästä pystyy 15 minuuttia torkkumaan. Että mä otan sen mieluummin. Millaista aamupalaa, missä meillä on tänään? Perkule sentään, kun italialainen mamma kusetti meitä. Se sanoi, että tää oli niinku erittäin hyvää tämmöiseen niin sanotusti retkeilyelämään. Suklaapuuro. Nyt kun tää alkoi syömään, niin tässä oli vähän sinne lisäaineiden maku ja miettii, että mikä. Kävikin ilmi, että tähän tarvitaan vielä sinne maitsenaa, sokeria, kanelia ja kaikkea muutakin kivaa herkkua, että tästä saadaan niinku just puuropuuroa. Musta tuntuu, että nyt painetaan tästä niinku erittäin hikistä liisteriä nassuun. Teemu, onko se hyvä? Vikapäivä ei siinä oikein tapahtunut mitään erikoista. Meillä oli kartassa piste mihin mennään ja käveltiin vaan alaspäin ja siinä tuli melkein, oliko se 18 kilsaa mitä käveltiin siinä. Jos ei toi mettässä kyykkypaskalöippiminen kiinnosta, niin tänne on näppästi rakennettu trekkiä varten tämmösiä saniteettitiloja. About 10 kilsan välein varmaan, 2 ollaan nyt nähty. Se koostuu tämmöstä seinästä, antaa tuulen suojaa, näkösuojaa ja niissä on vaan reikälatteessa. Mennään katsoa. Oho, siellähän onkin asiakas. Se on mestari paikalla. Kannattaa tuoda oma paperi mukaan. ¿Qué están haciendo acá? Pasteando. Ah. Luulta vaikka. Mitäs keksii? Tuossa. Moroches? Tässä se toinen maku kanssa. Sieltä semmonen tuli. Marsu. Se sun... Oui. Kui. Oliko se niinku tarkoitus, että hän olisi niinku halunnut, että me syödään siellä pikku lounaat, mutta ei ollut vaan aikaa. Pitää syödä marsut seuraavaksi. Tässä on semmonen 1,5 tuntia aikaa päästä vikaa bussiin, mikä lähtee täältä mestasta meidän kaupunkiin Huoresiin. No, pysähdyttiin silti 4 minuutin tauolle Pissen kanssa. Mitä me ollaan saatu Miska tänään? No tänään me syötiin suklaapuuroa aamulla, mutta se oli aika hirveet, niin se jäi sinne 4 lusikkaa ja sit syötiin 1 tonnikalapurkki 3 pekkaa. Tultiin tuolta noin. Tohon suuntaan ollaan jatkettu. Aika monta tuntia. Toivottu, että sieltä tulisi semmonen kylä vastaan. Ja todettiin äsken, että me ollaan menty ohi jo. Se kylä, minkä ohi me mentiin, niin se oli oikeesti hostelli, kahvila ja 2 rakennusta. Me luultiin, että se kylä tulee vasta vähän myöhemmin. Ja surullista tässä se, että ihmisen 2 tuntia tästä ei mennyt yhtä autoa, että tänne. Kai sieltä joku hikinen rikse kohta tulee. En tiedä mikä viikonpäivä tänään. Sieltä tuli vaan sinne paikallinen kollektiivo, sinne minitaksi. Kuski sanoi vaan, että ei muuta hyppää kyytiin. Mä olin vähän hämillinen, että mitä siinä tapahtuu. Me jätiin vähän suu auki Sepin kanssa. Joo. Miska vaan huikkaasti, että hän lähtee tällä, moikka. Oltiin siis tunti pari Niin varmaan tien kyllä. vieressä silleen, että no me ei osta yhtään Espanjaa. No mut joo, meitä hyppäs kyytiin. Siinä oli sanotaan sinne 10 ihmistä ja kuski. Siinä pikku tinkaamisen jälkeen niin sovittiin, että 200 paikallista, että se on 65 €. Sen verran maksaa, että saatte kyydin keskustaan. No mä olin vähän silleen, että no ei meillä muutakaan vaihtoehtoa, että kai me tosta otetaan. Ja kuski sanoi, että ei muuta kuin kättä päälle ja se on siinä. Shaketaan handshake ja sen jälkeen kuski pysähtyy seuraavaan pysäkille. Kaikki vanhat mammat ja nuoret lapset siellä tulossa autosta. Tyhjäs vaan auto. Joo, sanoo kaikille, että ei mitään, että hän tulee pari tunnin päästä takaisin tähän ja jatkaa matkaa. Kuski teki uhkarin, meitsi hyppäsi etupenkille ja otettiin pojat kyytiin ja painettiin vuori alas.
on jo pari kilometriä mennään. Adrenalin virtaa vieläkin suonissa. Terveisiä vaan kotiväelle. Me ollaan kaikki kolme vieläkin täysin sielu ja ruumiin voimissa. Yes. Kiitos, siitä kuuluu täällä japanilaisella huippuyksilöllä, jonka iskarit hakkaa sen verran kovaa, että ne huutaa hoosia ja nämä vielä seuraavat pari tuntia tämän hykytyksen jälkeen. Mut isoin kiitos tän länsimäisen valonpuolisen Bobin vuoristokuski. Ei voi muuta. 90. Teemu. Me päästiin viimeiseen bussiin, mikä lähtee Huorasiin. Yes! Kainot vähän haisee, mut mua ei enää kiinnosta. Välipala. Pikku välipala. Nyt onkin safka. 5 päivän pikku vääntö lähtee tästä seuraavaksi. 2 kiloa painettiin tiskiin. Ekaksi tosta ne 5 tonnin pikku namiskuukkeli ja sen jälkeen 6,1 tuhat metriä jäätä näillä 3 päivän päästä. Se on siinä. Suuntaan tonne. Syni vaan. Ajateltiin, että tullaan tänne, luetaan vähän kirjoja, katsotaan vähän mikä vuori on meille sopivin. Sitten se loput meni siihen, että me käytiin 3 mestaa läpi, katsottiin hinnat, otettiin halvin, luotetaan, että Jampa osaa hommansa. Kohta lähdetään. Aika vähän jännittää. 12 tuntia siihen lähdetään. Tästä pitäisi vielä syödä illallinen, ottaa Teemu elämän viimeinen pisse. Ja mikä tärkeintä, hakee meidän pyykit, mitkä on ollut pesussa koko päivän. Jos me ei saada niitä aamulla, me lähdetään sen likaiselle bokserille ja se ei oo kiva. Käytiin tästä tälleen kapakuntaa. Sen jälkeen sanottiin, että ei muuta kuin aamupalan jälkeen 7.30 otti redia. Kaveri nappasi meidät kyytiin ja lähdettiin vaan kohti vuoren juurta. Él es nuestro guía, se llama Edgar, el jefe de Cordillera Blanca. Hola, mi nombre es Edgar y aquí con los chicos ya viajando a Xinca. Soy el Torguía Grajo. Sí, muy bien. Positivos. Sí, todo positivos ahora, al menos. Y tenemos también asistente que se llama Edwin. Y sí, los próximos horas estamos viajando hasta Basecamp y mañana Isinga. Sí. Nyt mennään. Toinen auto on mennyt paskaksi vuoren juurella. Ne vaihtaa sinne nyt rengasta ja kai sieltä tulee perästä kohta. Me ollaan kohta 3700 metrissä. Näkymät aika sairaat tällä hetkellä. Vatsapoja. 6 tonnin vuori. Me siirryttiin siihen samaan ylimystöön, mitä me katsottiin niin nyrpeästi tuossa pari päivää sitten Santa Cruz-trekillä. Nää kantaa meidän kamat. Meillä on tossa pari jamppaa, mitkä hoitaa näitä. Me painellaan tossa kuninkaan lailla ilman mitään kantamuksia, pelkkä vesi kädessä. Seuraavat 700 metriä ylöspäin. Opas on mukana, se osaa jonkin verran englantia. Ja Teemu osaa jonkin verran espanjaa. Kai me pärjätään. Oltiin saatu hauska idea siinä edellistrekillä ja mieleen, että tehdään tämmönen huippujengi parodia perusjengi. Mä liityin perusjengiin, jos täällä on ihan huikea porukka tänä vuonna. Kaikki tulee saavuttaa tänä vuonna huippu. Mä oon ihan varma siitä. Porukka otti paljon tavaraa, meikäläinen otti vaan hyvä fiiliksen mukaan. Hyvä pojat! Mä liityin perusjengiin. Mä kuulin, että piina nousee ohuessa ilmassa paremmin päähän. Tavoitteena olisi mennä vetää kännit tonne vuoden päälle. Ei tässä 3 tonnissa ainakaan paljon. Toi eka jalutunta. Moikka! Meitsi tykkää urheilusta, haasteista ja hot joogasta.
Mä lähdin perusjengiin mukaan, koska mä ajattelin, että tuo vuorilla mun kunto kasvaa, fiilis paranee ja mikä tärkeintä, mä saatan löytää ystäviä. Let's mennä. Pystytkö siihen? En mä tiedä. Hyvin ne jätkät tsemppaa täällä. Hyvä porukka. Kaikki painaa eteenpäin. Pissee. Toinen menossa. On vähän nopeet vaan nää tauot. Ei kerkeä naputtaa. Älä juo liikaa! Siis, miten tätä voi kuvailla? Mä luulen, että triathlonit noosta jotain, mut ei. Ne on yhtä linnunmaitoa tähän verrattuna. Pitkä sylkileen säsky. Taisi olla ennen kananhappari. Nyt painetaan. Me ollaan kävelty jo 17 minuuttia. Mä en tiedä pystytäänkö me tähän, mut mä lupaan. Mä lupaan, että me annetaan kaikkemme. Mä lupaan sen. Me lähdetään nyt nousemaan. Mun on pakko lopettaa. Katso tota mäkeä tossa. Ajattelin, että se 15 päivä rännitys oli vähän paha tähän alkuun, mutta perkele meidän hevonenkin kuoli. Pitää kantaa vaan vitusti enemmän. Tätä kiveä kun kiipee tarpeeksi pitkään, niin kyllä ne peruskrimpit ja perushuukit alkaa pikkuhiljaa luonnistua. Asia on nyt vain niin, että me lähdetään nyt tonne nukkumaan. Koska meitä ei kiinnosta vittuakaan tää homma. Vamos! Kuule ei mikään. Pitäisikö auttaa vähän teltapystytyksessä? No mitä helvettiä? Me ollaan maksettu tästä. Ei varmasti. Se on kyllä totta. Antaa pojan hoitaa hommat. Niin, meillä on kaikki seikkailijat päässyt tänne pöydän ääreen. Kyllä. Super kokateeta ja sitten meillä on tässä spring rollsia ja guacamole. Ei ole muuta kuin, että pyytäis länsimaalla täällä hellitä. Meidän niinku välipalana aika tämmönen herkku. Vähän myöhästy sitten tää aamu. Elä tykkää tonne Morenikämppiin vaan. Otetaan vapaa päivä tähän. Noniin. Nyt on kilsa uitu ja nautaa auringosta. Ajatte kun porottaa mukavasti. Tässä seuraavaksi varmaan venytellään vähän ja otetaan sinne pikku hölkkä takaisin basecampiin ja valmistaudutaan huomista varten. Meikällä on ainakin nestetasapaino ihan paskana. Mennään katsomaan vähän bissejä. Niin, tässä on nyt pari vaihtoehtoa. Täytyy katsoa, että mihin päättää. Tämä näyttää aika jyrkältä, mutta en mä tiedä. Lunta tuo huipulta ei ihan hirveesti ole ja meillä on ihan hyvät varusteet. Että päiväisen huomenna napsataan tuosta alta pois. Lähtö on 2.30 aamulla. Siellä ollaan toivottavasti auringon sarastais. Siinä lähdettiin varmaan kun olisiko ollut 2:30 aikaa painamaan. Taas kokateet ja vähän leipää naamariin ja ei muuta kuin kiipeämään. Miska mikä menikin? Ei tässä mitään. Ollaan 2,5 melkein 3 tuntia kiivetty. Vielä tunti matkaa, että päästään tuohon Glacierin reunaan. Pistää terät jalkoihin ja lähdetään painamaan. Sitten täältä päästään ylös ja sen jälkeen alas. Ja sitten otetaan bisse. Ihan perkeleesti. Nyt painetaan. Tänään mennään huipulla. Verkirami. Meningit. Mikäs tässä? Jallu on taas mukana. Kohta lähtee. Ollaan 4 tuntia kiivetty. Päästiin tähän Glacier rajalle. Nyt pistää terät jalkoihin ja valjaat päälle ja köysi kiinni. Ja jotain painottaa jääseinällä. Seuraavat pari tuntia tulee olla kaikki tiukkaa. Muut? Kohta Sani tuolta kurkkaa ja saadaan enemmän valaa. Se menikin. Ja kiitoja. Ei päätä tulla uudelleen vai? Erinomaisia.
Tästä on pitkä. Nyt on tyhmä. Teemu, pika 3 metriä, juoste. Tähän alkoi heikottaa tuo ylämäki. Onneksi on mukana. Finish drink. Saatana muista näkyvät. En tiedä näkyykö GoPro paskasta yhtään mitään, mutta... Saada tiputus kyllä. Oi vittu näkee. Jos joskus lähdette mountaineeringia harrastaa, niin varatkaa siihen aikaa, ottakaa paljon nestet mukaan ja ennen kaikkea vittu vihatkaa itseään oikeesti. Antaa vähän saaristoa. Vuoretie tonne taakse. Me kiitämme heitä, me kiitämme oppaita. Me lähdetään tonne Amazoniin katsomaan, että millaisia ne apinat ja mörököllit siellä oikein on. Vai mitä Teemu? Amazonin naiset. Kohta nähdään lämpimämmissä ja kosteemmissa merkeissä. Limaista, mutta maukasta.